Tervetuloa tänne Kurikan Vapaakirkolle lähetysrukousiltaan. Tänään on helatorstai, muistelemme Jeesuksen taivaaseen astumista. Ja sen lisäksi olemme myös lähetyksen teeman äärellä. Rukoillaan alkuun ja pyydetään Jumalan siunausta tähän meidän yhteiseen helatorstain lähetysrukousiltaan. Kiitos Jeesus siitä, että kun sinä olit sovittanut meidän syntimme ristillä ja noussut ylös kuolleista, sinä et jäänyt maan päälle. Vaikka olisikin ollut ihanaa, että olisit jäänyt tänne meidän kanssamme, niin kiitos siitä, että päätit astua ylös taivaisiin, mennä hallitsemaan sinne isän valtaistuimen oikealta puolelta käsin. Menit taivaan valtaistuimelle rukoilemaan meidän puolestamme. Kiitos Jeesus siitä, että sinä istut taivaassa valtaistuimella tänäkin päivänä ja rukoilet meidän puolestamme. Kiitos Jeesus siitä, että lähetit meille myös Pyhän Hengen, joka auttaa ja vahvistaa meitä täällä maan päällä. Siunaa Herra tämä meidän lähetysrukousiltamme näin Jeesuksen taivaaseen astumispäivän muistoksi. Jeesuksen nimessä, aamen. Anu on meillä täällä Kurikan Vapaaseurakunnassa lähetysyhdyshenkilönä ja lisäksi Anun ja Saulin poika Valo on meidän seurakunnan yksi aktiivisimmista kokousosallistujista. Ja niinpä haluaisinkin kysyä Anu sulta pari kysymystä tässä. Mitä haluaisit sanoa rohkaisuksi niille ihmisille, jotka katselee tätä meidän lähetysrukousilta? No mä haluan sanoa teille jokaiselle, että Jumala on niin hyvä. Kaikissa meidän tilanteissa, oli meillä mitä tahansa elämässä menossa tai tässä maailmassa menossa, niin Jumala on ihan supermahtava. Itsekin voi sanoa, että olen elämässä käynyt tosi vaikeita asioita läpi ja tällä hetkelläkin on aika isoja asioita, joita saadaan työstää. Ja kaiken sen keskellä voisi helposti ajatella, että miksi Jumala sallit tai onko Jumala olemassakaan, kun on niin paljon pahaa. Mutta oikeasti mä vaan niin kuin sanon koko mun sydämestä, että Jumala on mahtava ja hän on hyvä ja hänellä on homma hanskassa, vaikka me itse ollaan ihan hukassa välillä maailmassa. Mahtavaa, kiitos Jumalalle. Kyllä se näin on. Sä oot tässä nyt ollut meillä lähetysyhdyshenkilönä seurakunnassa tai lähetyskoordinaattorihan se virallinen termi nykyään on. Miten haluaisit rohkaista tämän lähetyksen kuulijoita osallistumaan lähetystyöhön? Kaikista tärkeintä on tietenkin rukoileminen. Se on semmoista, mihin me jokainen pystytään ja meillä on jokaisella oma tapamme siihen rukoiluun. Ja Jumala kuulee ne ihan pienet ajatukset ja pienet sanatkin arjen keskellä ja kaikki erilaiset tavat, niin kuin meillä jokaisella on rukoilla. Ja meidän seurakunnassa on omia lähetystyöntekijöitä, joita me tuetaan. Ja heitä voi olla rahallisesti tukemassa meidän seurakunnan kautta, tai sitten sä voit liittyä tukemaan itse suoraan henkilökohtaisesti ihan ketä tahansa lähetystyöntekijää, Suomen Vapaakirkon lähetystyöntekijä tai muiden lähetysjärjestöjen kautta. Mahtava juttu. Kiitoksia sulle Anu näistä rohkaisun sanoista ja haasteista. Eiköhän olla kaikki omalta paikallamme mukana lähetystyössä. Se löytyy täältä apostolien teoista ja ensimmäisestä luvusta. Täällä kerrotaan Jeesuksen taivaaseen astumisesta. Kun hän oli yhdessä heidän kanssaan, hän käski heitä sanoen, älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa sitä, minkä Isä on luvannut ja minkä olette minulta kuulleet. Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan Pyhässä Hengessä pian näiden päivien jälkeen. Silloin ne, jotka olivat koolla, kysyivät Jeesukselta, Herra, tänä aikana, kun sinä palautat ennalleen Israelin valtakunnan? Hän sanoi heille, ei teidän asianne ole tietää aikoja eikä hetkiä, jotka Isä oman valtansa nojalla on asettanut. Mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka.
Kun Jeesus oli tämän sanonut, hänet otettiin ylös heidän nähteensä, ja pilvi vei hänet pois heidän näkyvistään. Ja kun he hänen etääntyessään yhä katselivat taivaalle, heidän luonaan seisoi yhtäkkiä kaksi miestä, yllään valkoiset vaatteet. Nämä sanoivat, Galilean miehet, mitä te seisotte katselemassa taivaalle? Tämä Jeesus, joka otettiin luotanne taivaaseen, tulee takaisin samalla tavoin kuin te näitte hänen taivaaseen menevän. Silloin he palasivat Jerusalemiin vuorelta, jota kutsutaan Öljymäeksi ja joka on lähellä Jerusalemia, sapatin matkan päässä. Sinne tultuaan he menivät siihen yläkerran huoneeseen, jossa heidän oli tapana kokoontua. Niin Pietari kuin myös Johannes ja Jaakob, Andreas, Filippos, Tuomas, Bartolomeus, Matteus ja Jaakob Alfeuksen poika, Simon kiivailija ja Juudas Jaakobin poika. He kaikki pysyivät yksimielisesti rukouksessa yhdessä naisten kanssa sekä Jeesuksen äidin Marian ja Jeesuksen veljeen kanssa. Helatorstaina Jeesus astui taivaaseen Jerusalemin itäpuolelta läheltä Betaniaa Öljymäki-nimiseltä kukkulalta. Mitä seurasi Jeesuksen taivaaseen astumisesta? Siitä seurasi ensinnäkin se, että enkelit ilmestyivät ja kertoivat opetuslapsille, että Jeesus tulee palaamaan eräänä päivänä takaisin samalla tavalla kuin hän nousi ylös taivaaseen Jumalan luokse. Kun opetuslapset saivat kuulla tuon viestin enkeleiltä, he palasivat riemuiten Jerusalemiin ja he pysyivät yksimielisesti rukouksessa. Kokoontuivat yhdessä yläsaliin ja rukoilivat siellä 10 päivän aikana erittäin paljon yhdessä. Meille kerrotaan myös Luukkaan evankeliumissa luvussa 24 jakeessa 50-51 samaisesta tilanteesta. Sitten Jeesus vei heidät pois lähelle Betaniaa ja kohottaen kätensä hän siunasi heidät. Siunatessaan heitä hän erkani heistä ja hänet otettiin ylös taivaaseen. He kumartuivat palvomaan häntä ja palasivat sitten Jerusalemiin suuresti iloiten. Ja he olivat alati temppelissä ja ylistivät Jumalaa. Kun Jeesus oli astunut ylös taivaaseen isän luokse, opetuslapset rukouksen lisäksi myös olivat alati temppelissä ja ylistivät Jumalaa. Jeesuksen taivaaseen astuminen johti siis ensinnäkin rukoukseen yhdessä ja myös Jumalan ylistykseen. Se johti myös vielä kahteen muuhunkin asiaan, ja ne me löydämme Markuksen evankeliumista luvusta 16 ja sieltä jakeesta 19 ja 20. Kun Herra Jeesus oli puhunut heille, hänet otettiin ylös taivaaseen, ja hän istuutui Jumalan oikealle puolelle. Opetuslapset lähtivät ja saarnasivat kaikkialla, ja Herra toimi yhdessä heidän kanssaan, vahvistaen sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Kolmas asia, joka seurasi Jeesuksen taivaaseen astumisesta, oli se, että hänet korotettiin Jumalan oikealle puolelle hallitsijan paikalle. Neljäs asia, joka seurasi Jeesuksen taivaaseen astumisesta, oli se, että opetuslapset lähtivät Pyhän Hengen voimassa kaikkeen maailmaan julistamaan ilosanomaa syntien anteeksi annosta ja iankaikkisesta elämästä Jeesuksessa Kristuksessa. Ja Jumalan Pyhä Henki vahvisti heitä niin, että kun he julistivat sanomaa Jeesuksesta ja taivasten valtakunnasta, myös ihmeet ja merkit seurasivat, ja paljon sairaita parantui ja muita tunnustekoja tapahtui. Tänä päivänä me saamme yhdessä iloita siitä, että Jeesus ei jäänyt maan päälle, vaan hän astui ylös taivaan kotiin Jumalan luokse. Ja saamme iloita siitä, että eräänä päivänä Jeesus myös palaa tänne. Mutta sitä odotellessa meidän ei tarvitse olla Jumalan lapsina ja seurakuntina toimettomia, vaan voimme ottaa mallia noista alkuseurakunnan uskoista. Voimme rukoilla, voimme ylistää ja voimme saarnata kaikkialla. Osallistua maailmanlaajuiseen lähetystyöhön tavalla ja toisella.
Äsken juuri kuulimme, kuinka Anu kertoi, miten juuri minä ja sinä voit osallistua lähetystyöhön omalla paikallasi. Joten kaikille on tarvetta tässä suuressa missiossa, Jumalan missiossa. Tänään rukousta johtamassa ovat täällä kanssani Anu Pietikäinen ja Tuula Ranta. Sitten käymme yhdessä rukoilemaan. Kiitos rakas Jeesus, että me saadaan tulla yhdessä taas sun eteesi ja tuoda näitä asioitamme, että sinä pitäisit niistä huolen, siunausit ja johdattaisit ja toimisit niissä asioissa. Herra, me tuomme sinulle Raamatun käännöstyön niille kielille, joilla ei vielä ole olemassa Raamatun Jumalan sanaa lainkaan. Anna Herra, kutsu väkevästi uusia ihmisiä kääntäjiksi. Siunaa niitä, jotka sitä käännöstyötä jo tekee. Ja Herra, pidä sinä huoli kaikki valtiudessasi, että joka ainut kansa saa omalla kielellä lukea sinun sanaasi. Herra, me pyydämme myöskin, että sinä vaikutat niissä ihmisissä, jotka on saaneet sulle tehtäväkseen kääntää sun sanaas niille kielille, joilla jo on olemassa Jumalan sana. Kääntää uudestaan nykykieliseksi ja helposti ymmärrettäväksi. Auta heitä siinä työssä. Ja Herra, varjele, että kaikki käännöstyö ja se lopputulos olisi sille alkutekstille uskollinen, että sinun sanasi välittyisi juuri niin kuin sinä olet sen tahtonut sanoa. Kiitos Isä sun rakkaudesta, sun kaiken peittävästä ja täyttävästä rakkaudesta. Kiitos, että sä annat meidän sydämiin halun viedä sun sanaa eteenpäin. Anna sun sanas päätyä jokaiseen kotiin ympäri koko maailman. Me rukoillaan, että Raamattuja saataisiin lahjoitettua ja toimitettua semmoisiin paikkoihin, joissa ihmiset ei vapaasti voi itse hakea seurakunnasta tai kirjakaupasta itselleen Raamattua. Ohjaa oikeat kanavat ja oikeat ihmiset välittämään Jumalan sanaa eteenpäin ja anna uusia väyliä, uusia tapoja, nettiä ja kaikkea mahdollista uutta teknologiaa, mobiilisovelluksia ja muita uusia ideoita ja uusia tapoja, että yksikään ihminen maailmassa ei jäisi ilman mahdollisuutta lukea sun sanaa. Ja samalla me rukoillaan, että Herra siunaisit semmosia uusia lähetystyöntekijöitä, jotka sais sulta semmoisen halun päästä viemään Jumalan evankeliumia niille ihmisille, jotka ikinä vielä kuullut susta. On vielä tavoittamattomia kansoja, vaikka kuinka paljon, pieniä ryhmiä, jotka ikinä kuullut Jeesuksesta ja sun rakkaudesta. Lähetä sinne ihmisiä ja anna meille taviksille oikein semmoinen palava halu rukoilla ja siunata niitä ihmisiä, jotka lähtee matkaan. Anna uusia tapoja sinnekin, kuinka lähestyä ja anna viisautta, kuinka kohdata ihmisiä, jotka ei ole ikinä ennen kuullut sinusta. Herra, istuta uusia seurakuntia, väkevästi palavia Pyhän Hengen taisteluseurakuntia näihin uusiin paikkoihin, missä ei ole vielä seurakuntia istutettu aikaisemmin. Kiitos, että me saadaan olla välikappaleina viemässä sun mahtavaa ilosanomaa maailman jokaiseen kolkkaan. Täällä on rukouspyyntö ystävyysevankelioinnin puolesta ympäri maailman.
Kiitos Jeesus siitä, että saamme oikein pyytää, että kaikki me Jeesukseen uskovat kristityt voisimme ympäri maailmaa, Herra, jotenkin innostua tutustumaan ja ystävystymään ei-uskovien ihmisten kanssa. Ihmisten kanssa, jotka eivät vielä tunne Jeesusta. Kiitos Jeesus siitä, että voit antaa meille uskovina luonnollisia hyviä yhteyksiä muihin ihmisiin, Herra. Kiitos Jeesus siitä, että voit antaa meille sellaisen oikean sydämen asenteen, että voimme osoittaa näille ystäville sinun rakkauttasi ja rukoilla heidän puolesta ja kohdella heitä todella hyvinä ystävinä. Kiitos Jeesus siitä, että avaat meille myös hyviä luonnollisia tilanteita, Pyhän Hengen avaamia tilanteita, joissa saamme pikkuhiljaa syventää sitä luottamustamme näihin ystäviin ja saamme myös kertoa Jeesuksesta heille. Kiitos siitä, Herra, että ystävyysevankelioinnin kautta saamme voittaa paljon ihmisiä ympäri maailmaa Jeesukselle. Täällä on myös rukouspyyntö medialähetystyön puolesta. Kiitos Jeesus siitä, että siunaat kaikkea medialähetystyötä, Herra. Näet, kuinka olemme saaneet suomalaisinakin kristittyinä olla oikein eturintamassa mukana tässä medialähetystyöasiassa. Herra, kiitos tästä mahtavasta mahdollisuudesta. Kiitos siitä, että netin kautta ja radio- ja TV:n kautta evankeliumi Jeesuksesta leviää todella niin, että sitä ei voi estää. Herra, kiitämme siitä, että ihmiset löytävät yhteyden sinuun myös netin kautta. Herra, anna lisää tekijöitä näihin medialähetystyön järjestöihin, Herra. Anna lisää vapaaehtoisia. Herra, kiitos siitä, että annat myös niitä jälkihoitotyöntekijöitä lisää. Ihmisiä, jotka voivat auttaa uskoon tulleita, voivat rohkaista heitä kasvamaan uskossa Jeesukseen ja mennä syvemmälle yhdessä Jumalan kanssa. Kiitos siitä, että siunaat kaikkia medialähetystyön kautta uskoon tulleita ihmisiä, myös kaikissa suljetuissa maissa, jonne ei perinteistä lähetystyötä voida juurikaan tehdä. Aamen. Rukoillaanko meidän kaikkien vanhempien ja isovanhempien puolesta, että me osattaisiin kasvattaa lapsista ja lapsenlapsista sellaisia Jumalan uskovia ihmisiä. Ja, Herra, anna meille vanhemmille ja isovanhemmille ympäri maailmaa, kaikille ihmisille viisautta toimia noiden meidän pienten lasten kanssa ja isompien lastenkin kanssa. Anna meille oikeat sanat ja tavat kertoa sinusta lapsille, sellaisen lapsen tasoisesti. Helposti meillä aikuisilla voi mennä vähän monimutkaiseksi lapsen näkökulmasta. Mutta että kiitos, että sä oot todellakin lasten vapahtaja ja sun valtakuntas on lasten kaltaisten. Ja se todellakin tarkoittaa myös lapsia, ei vain sellaisia, jotka on lapsellisia. Kiitos, että sä annat jokaiselle kasvattajan roolissa, mikä tahansa rooli se on kasvattajana toimivalle, rakkautta ja lempeyttä ja lämpöä kertoa sun rakkaudesta erityisellä tavalla näille pienille lapsille, että me saatais kylvää semmoinen siemen heidän sydämiin, joka versoo ja kasvaa läpi heidän elämän ja he saa juurtua sun sanaan niin, ettei mitkään maailman myrskyt ja tuulet pääse heitä heiluttelemaan. Ja Isä, kiitos siitäkin, että ne kylvetyt sanat pysyy siellä sydämessä, vaikka elämä voisi joskus viedä pois uskon polulta. Mutta että ne sanat on siellä ja sä voit niiden lapsien sydämiin kylvettyjen pienten alkujen kautta puhutella heitä sit myöhemmissä elämänvaiheissa. Näinä poikkeuksellisina aikoina mä haluaisin myös kannustaa jokaista meitä uskovaa siunaamaan toinen toistamme näissä meidän pienissä kotiseurakuntayksiköissä
muistamaan niitä meidän lähimmäisiä. Soitetaan heille ja laitetaan viestiä, kysytään kuulumisia ja muistetaan, että me ollaan yksi Herran seurakunta. Vaikka me ollaan nyt pirstaleina ympäri maailmaa, niin me ollaan yksi yhteinen seurakunta. Me kiitetään Herraa, että me saadaan kuulua siihen. Aamen. Kiitos Herra. Me saamme olla tässä sun edessäsi edelleen. Ja Herra, me jokainen tässä läsnäolija tuomme sulle kiitosta. Ja uskon, että puhun kaikkien teidänkin puolesta, jotka kuuntelette ja katselette. Ja itse asiassa jokaisen uskovan puolesta maailmassa. Sillä me tahdomme kiittää jokaisesta niistä ihmisestä, joita sinä Herra oot käyttänyt meidän kunkin kohdalla johtamaan meitä uskoon. Siunaa Herra heitä jokaista ja anna heidän se työnsä olla meille oikein semmoisena valtavana esimerkkinä olla johtamassa ja tukemassa ja kulkemassa rinnalla jokaisen uuden uskovan kanssa. Herra, me tuomme myöskin vielä kaikki sairastavat. Sairaat ja sinun tykösi. Onpa heidän sairautensa sitten minkä niminen tahansa ja minkä asteinen tahansa. Herra, meillä on suuri mure kanssa ihmisistä, monella hyvinkin läheisistä ihmisistä. Ilmesty sinä, Herra, lohduttajana ja auttajana ja parantajana itse kunkin kohdalla. Ja ennen kaikkea, Herra, me pyydämme, että jos jonkun aika on tullut lähteä täältä, niin hän lähtee usko sydämessä. Lähtee sinun tykösi taivaaseen. Herra, me myöskin pyydämme, että sinä väkevästi lohdutat niitä, jotka ovat menettäneet omaisiaan, ystäviään tai tuttavia ja naapureita. Herra, suru on yhteinen. Herra, anna meille sellaista armollista mieltä jokainen toinen toistamme kohtaan, että olemme valmiit kantamaan toinen toistemme surua ja tuskaa sanoittakin. Kiitos Herra, että sinulla on kuitenkin kaikki hallussa, myös näiden sairauksien suhteen. Me jäämme, Herra, sinun hyviin käsiisi, jokainen omalta kohdaltamme. Ja luovutamme myöskin omat rakkaamme sinun turvallisiin käsiisi. Aamen. Ja vielä tässä lopuksi me tahdomme siunata Israelia. Jumala omassa sanassaan lupaa, että kun me siunaamme Israelia, niin hän siunaa meitä. Herra, siunatkoon sinua Israel, ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle, ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi, ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Se toukokuu alkaa olla lopuillaan ja vielä sunnuntaina 31. päivä toukokuuta teemme täältä Kurikan Vapaakirkolta nettijumalan palveluksen YouTubeen. Mutta sitten kesäkuussa koronaviruspandemian rajoitusten jo vähennyttyä, saamme aloittaa ihan normaalit rukousillat torstaisin kello 18.30 ja sunnuntain sana sunnuntaille Jumalan palvelukset sitten kello 11 ja kello 16 riippuen viikosta. Eli seuratkaa nettisivujamme kurikanvapis.fi, sieltä näette kalenterista. Eli tilaisuudet jatkuvat jälleen pian. Tervetuloa mukaan!